pelattiin kaupissa Superfacesta Mansi PP Sotkoon Jyvin huippuottelu. Joka väänä jälkeen Sotko on vielä 0-1 ja meillä pelijohtajat Mäki Komulainen haastattelussa. Jani Komulainen, teillä oli juhannuksen jälkeen hiukassa tiukka peli Mansin kanssa. Millaista peliä odotit tänään täällä kaupin uudella stadionilla ja toteutuiko sellainen odotus? No kyllä se toteutui. Juuri samanlaista tiukkaa vääntöä, kaksi hyvää joukkuetta ja ei siinä sen kummempaa. Tietysti olosuhde oli tänään sellainen, että tieski, että ei tule hirveästi juoksuja ja tilanteita. Ja jos nopeasti katsoo noita vilasuntatilastoja, näin se oli. Täällä vaikutti ainakin ensimmäisellä jaksolla esimerkiksi, niin teidän nolla kesti Mansin hyökkäystä aika hyvin ja se sitten tietysti auttaa sen jälkeen loppuulkopelissä. Joo, juurikin näin. Saatiin sitä heti kiinni ja heillä oli vähän lyhyempi kärki siihen alkuun, niin tiedettiinkin, että jos siihen päästään kiinni, niin vastustajan peli vaikeutuu ja se onnistui täydellisesti siinä ensimmäisellä jaksolla. Teidän peli on ollut tällä hetkellä superin tiukinta, mitä ulkopeliin tulee. Muistaakseni oliko 2,9 päästettyä per ottelu. Mikä on se Jyvyn salaisuus, mitä tänä vuonna tuo räpylä pitää noin vahvasti? No kyllä se on kova työ, että me ollaan talvella tietysti. Pelimiehet on vaihtanut paikkaa, siellä on nyt ne parhaat miehet parhailla paikoilla ja joku hyvä räpylä myös vahvistukseksi siihen Kotropille pelaa erinomaista peliä koko ajan tuossa. Ja se oli meidän painopisteenä koko talven ja mahtavaa nyt nähdä, että se tuottaa tulosta se, että mihin on tunteja ja tunteja satsattu. Kiitos Jan, jatketaan vielä Koinin kanssa. Kymmenen voittoa alla, nyt Manse otti tilastotappoja, eikä tule joskus, mutta millaisella pelillä tämä tappio tänään tuli mielestäsi? Ja verrattuna esimerkiksi Jyvyn pelaamiseen? No harmittaa kovasti tietysti tämä lopputulos. Että ei haluttiin saada voittoja. Harmittaa myös se niin pelin lähteminen ja se miten siinä ekaväjaksolla oltiin. Että toki siinä oli yksi lyönti, jolla Jyvynne juoksussa sai, mutta ei me oltu siinä sillä lailla, että meidän tulisikaan saada siitä sen kummallisemmin mitään asioita. Semmoinen olo oli, että tehtiin silleen tasaisen tappavasti tilannetta, että sinne toisella oli yksittäisellä juoksulla lyötävissä riittävät niin kuin voittojuoksut, mutta sitä ei tehty. Ja sitten kun pelataan tiukkaa peliä, niin se Jymyn kolmas sisävuoro tässä toisella jaksolla, niin siellä kyllä pikkasen sen harmittaa, miten siinä niin kuin toimittiin. Ne on semmoisia opinpaikkoja, että ne ehkä nyt tänään olisi tarvittu, että peli olisi sitten meille kääntynyt, että niikkeitä se oli. Ja toki tosiaan hyviä ulkopelisuorituksia oli kaverilla tuossa vielä ihan tuossa lopussakin, että välilyönnistä polttoa ja muuta. Että pelaa tosi lähellä siinä linjaa ja silloin pitää pystyä lyömään kunnon lyöntejä. En tiedä, mihin on sun Myllyniemen läpäri vaikka. Ne on semmoisia silloin, kun on tiukkaa, niin jotka vähän liikaa harmittelee. Mutta yksi peli oli tämä ja Jymy ansaitti voittonsa ja nyt vähän huilataan ja sitten jatketaan, ei sen kummemmin. Joo, seläpäri täytyy suua tuohon videotaulun jalkaan, oli sopivassa kohdassa Jymyn kannalta siinä kohtaa. Ottelun alussa Jymyn tosiaan se nolla piti hyvin. Näyttikö se siltä, että olitteko tavallaan pelissä niin sisällä kuin olisit ehkä itse halunnut? No en tiedä, toivoin, että oltaisiin siitä päästy vähän hyökkäävämmin kentälle ja tiedettiin tietysti se heidän hyvä nolla ja kentän ominaisuudet ja siksi siinä ehkä haluttiin vähän toistakin putkea, että oltaisiin siitä päästy pelaamaan. Kun Simo oli käytettävissä siihen, mutta se oli pelijohtajan ratkaisu ja pelijohtaja siitä kantaa vastuu, että se ei toiminut, ei päästy kentälle riittävästi, ei päästy pyörittämään. Sitä kautta jäi semmoiseksi vähän odotteluksi se pelaaminen. No yleensä saa joka tapauksessa huippuottelu. Kiitos sitten molemmille joukkueille ja tsemppiä. Kiitos.